Joo, siitä muuten just hyvä. Joo, hyvä. Okei. Yes. Sano, sitten menee liian pahaksi sitten. Moi katsojat. Jatkasi tästä. Okei, joo. No, me ollaan tänään tuomassa teille tämmöisen reaktiovideon. Tämän videon nimeltään Reagoidaan Sokerin traileriin, jossa nämä kaksi tyyppiä reagoi tämän Sokerileffan traileriin. Ja mä oon aika utelias tässä, koska oikeasti kiinnostaa paljon. En oo nähnyt tätä aiemmin, mutta niinku, tää on mielestäni aika iso juttu, jos ne kerran niinku tehdään reaktiovideo tästä. Eikä muuta kuin hitto, mä laitan tosta päälle. Niin, moi kaikki katsojat! Tänään me reagoidaan Sokeri-elokuvan traileriin. Joo. Tää iso Sosvimi Slapstick parody, joka on vihdoinkin saanut ekan trailerissa. No oikeesti viimeissäni tästä. Mä en oo ottanut mitään läppää niin paljon sitä lokakuussa 3. Mä en oikein tajunnut, että mä en nähnyt loppukokousta. Tiedätkö, onko se niinku millainen ole? Toiset tykkää, toiset ei. Eikö siellä ole oma makonsa? Come on. Ne piti silloin ottaa parhaalle näyttelijällä Camilla Garcia. Kivasti sanottu. Mahtoa fani. Taneli Timisääli, se on vielä parempi. Varmaan niinku Camilla on tässä, joka kantaa tätä. En tietää näyttelijästä kyllä. Ehkä ei tarvitsi verrata. Näkee, että Taneli kyllä kannattaa leffaa aika paljon. Mä sanon kannan sut kohta. Se on vähän outo energia, mutta... No joo, lautaa. Okei, mä laitan nyt pauselle. Okei. Millaisia fiiliksiä sun heräsi tosta, koska mulla on ehkä vähän hämmentyneet fiilikset, mutta... Joo, miksi ne piste niinku niiden riidantamisen videoon, että... Niin, ja miksi ne edes riitelee, että eihän tässä on niinku... Näytti ihan hyviltä kavereilta. Luulisin, että ne ei halua esitellä jotain tommoista noin niinku henkilökohtaista ja aggressiivista niinku suuremmalle yleisölle, pistää someen. Mut sit toisaalta mä en kyllä edes tekis sulle ikin tolleen. Kiitos. Mäkään en tekis kyllä tolleen. Mä en ymmärrä tämmöstä käytöstä. Sä oot hyvä tyyppi. Niin se myös. Katsotaan loppuun, ehkä katsotaan miten menee. Oli kyllä tosi hyvä. Okei. Nyt ne hymyilee. Mitä sä olit siihen toi tapahtumaan? Oikeesti en tiedä ja ootan ihan sikana. Nice. Hei, kiitti kaikille katsojille, jotka katsoitte ja ei mitään. nähdään taas ensi videossa. Muistakaa jakaa, tykätä ja tilata. Et muista. Joo. No joo, se on muista loppuhan kivasti. Okei, semmonen. Joo, mä en oikein tajunnut tätä valintaa jättää toi Riita tohon videoon, mutta... Joo, en mäkään, mutta mun mielestä se oli alku ja loppu oli kiva. Joo. Ja ehkä ne on vaan tosi itsevarmia ystävyydestään, niin ajattelin, että ihmiset ei luule, että ne on niinku oikeesti niinku vihaa toisiaan, vaikka niille tulikin tommonen pieni riita kesken. Jep. Okei, mutta mä varmaan tsekkaan sitten Sokerin ja katon sitten tätä kanavaa myöskin vähän syvemmälle. Ehkä niillä on muita reaktioita sitten. Että... Jep, todellakin. No, se oli sitten tässä tyypit, että nähdään seuraavalla kerralla.